olkoon teidän kanssanne. En huomannut sanoa tuossa alussa, että paitsi että teema on Herran palveluksessa, niin tänään on myöskin apostolien päivä ja siitähän tulee tämä punainen väri. Apostoleista lähes kaikki perimätiedon mukaan kärsivätkin marttyyrikuoleman. Luulen, että punainen väri taitaa tulla juuri siitä. He olivat valmiit maksamaan kaiken sen sanoman tähden, jota he julistivat ja mihin he uskoivat. Apostolien teossa kerrotaan helluntaina kastetuista ja uskoon tulleista. Seurakunta kuunteli ja noudatti uskollisesti apostolien opetusta. Uskovat elivät keskinäisessä yhteydessä, mursivat yhdessä leipää ja rukoilivat. Apostolit ovat jo tänään poissa, mutta meillä on vielä heidän opetuksensa Raamatussa, jonka sanan äärellä me saamme tänäänkin täällä olla. Apostolisen sanan äärellä. Saamme kokea myös yhteyttä, rukoilla yhdessä ja viettää ehtoollista. On siis oikein hyvä, että me olemme tänään täällä. Arjen keskellä, pienten lasten perheessä, lomalla tai vaikkapa tällaisilla kesän helteillä voi Jumalan sanan lukeminen ja rukous jäädä kuitenkin vähiin. Berojan uskovista sanotaan sen sijaan arvostavasti näin. He ottivat sanan halukkaasti vastaan ja tutkivat päivittäin kirjoituksia. Pitikö kaikki paikkansa? Vanhassa käännöksessä sanotaan, että he olivat jaloja, kun he tutkivat joka päivä kirjoituksia. Jumalan sanaa. Näin sopisi meidänkin kyllä tehdä. Lukea Jumalan sanaa aivan päivittäin. Elää jokapäiväisessä parannuksessa ja rukoilla sekä itsemme että lähimmäistemme puolesta Jumalaa kiittäen. Näiden asioiden ei pitäisi jäädä ensimmäisenä pois, jos jostakin pitää elämässä luopua. Pieni hartaushetki, 5-15 minuutin päivittäinen hartaushetki ei ole suuri uhraus siitä, että saamme olla Jumalan sanan äärellä, seurustella meitä rakastavan Herramme kanssa. Joku saattaa lukea Raamatun jopa kerran vuodessa lävitse. Se onnistuu sillä tavalla, että luetaan 5 päivänä viikossa 2 lukua vanhaa testamenttia ja 1 uutta testamenttia. Ja viikon vaihteessa 4 lukua vanhaa testamenttia. Tällä tavalla saa Raamatun luettua vuodessa lävitse. Mutta hyvä on vaikka sekin, jos luemme 2 vuodessa Raamatun läpi. Silloin on enemmän aikaa miettiä sitä lukemaansa. Määrä ei ole niin tärkeä, vaan se, että me voisimme vaikka päivittäin olla hetken sanan äärellä. Jos elämän tahti on oikein hektinen, niin silloin voi lukea vähemmän tai käyttää vaikkapa vain päivän tunnussanaa, jos ei muuhun ole voimia. Siinähän on vain 2 jaetta jokaisena päivänä luettavissa. On hyvä kuitenkin saada myöskin rukoilla, puhua Herralle ihan päivittäin. Jos joku henkilö on meille hyvin läheinen, vaikkapa se oma puoliso, niin onhan se ihan luontevaa, että päivittäin keskustellaan. Vähän oudolta tuntuisi sellainen päivä, että kumpikaan ei kohtaisi toistaan millään tavalla. Voihan niinkin joskus käydä, mutta kai se oikea tapa olisi se, että se puheyhteys palautettaisiin sitten, jos on sovittavaa mahdollisimman pian. Jumalan sanan ja rukouksen laiminlyönnistä seuraa helposti se, että me tulemme hengellisesti heikoiksi ja meidän mielemme alkavat täyttää yhä enemmän vain tämän maailman asiat. Tällaistenkin asioiden tähden meidän on nyt hyvä tulla Herran eteen syntimme tunnustaen. Synnin tunnustus löytyy sieltä ohjelmista, se on numero 700. Voitte tähän yhtyä tai voi tehdä myöskin niin, että sydämessään yhtyy. Tunnustan edessäsi, Pyhä Jumala,
että olen syntymästäni saakka ollut syntinen ihminen. Isieni tavoin olen rikkonut pyhää tahtoasi vastaan ja tehnyt syntiä ajatuksin ja sanoin, teon ja laiminlyönnin. En ole rakastanut sinua koko sydämestäni, enkä lähimmäistäni niin kuin itseäni. Tiedän, että syntini tähden olen ansainnut ikuisen kadotuksen, jos tuomitset minut pyhyytesi ja vanhurskautesi mukaan. Mutta sinä, rakas taivaallinen Isä, olet luvannut armahtaa kaikki, jotka tahtovat tehdä parannuksen ja pakenevat uskossa vapahtajamme Jeesuksen Kristuksen turviin. Tähän laupeaksi minä luotan ja rukoilen. Anna syntini anteeksi nimesi tähden. Näin sanoo Herra. Älä pelkää. Minä olen lunastanut sinut. Minä olen sinut nimeltä kutsunut. Sinä olet minun. Vaikka vuodet järkkyisivät ja kukkulat horjuisivat, minun rakkauteni sinuun ei järky, eikä minun rauhaliittoni horju. Herramme Jeesuksen Kristuksen palvelijana julistan sinulle kaikki synnit anteeksi, Isän, Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Amen, amen, amen. Kiitämme ja rukoilemme. Ylistä Herraa minun sieluni ja kaikki mitä minussa on, ylistä hänen pyhää nimeään. Ylistä Herraa minun sieluni, älä unohda mitä hyvää hän on sinulle tehnyt. Hän antaa anteeksi kaikki syntini ja parantaa kaikki sairauteni. Hän päästää minut kuoleman otteesta ja seppelöi minut armolla ja rakkaudella. Amen. Rukoilemme. Vapahtajamme Jeesus Kristus, kiitämme sinua apostoleista, joiden todistukselle olet perustanut seurakuntasi. Me rukoilemme sinua, tee heidän sanomansa meille elämäksi. Varjele meidät totuudessasi ja auta meitä joka päivä kasvamaan sen tuntemisessa. Kuule meitä sinä, joka elät ja hallitset Isän ja Pyhän Hengen kanssa aina ja ikuisesti. Amen. Amen.
Tämän pyhän Vanhan testamentin lukukappale on kirjoitettu ensimmäisen Mooseksen kirjan lukuun 12 ja sieltä jakeet 1-4. Herra sanoi Abrahamille, lähde maastasi, asuinsijoiltasi ja isäsi kodista siihen maahan, jonka minä sinulle osoitan. Minä teen sinusta suuren kansan ja siunaan sinua, ja sinun nimesi on oleva suuri, ja siinä on oleva siunaus. Minä siunaan niitä, jotka siunaavat sinua, ja kiroan ne, jotka sinua kiroavat. Ja sinun saamasi siunaus tulee siunaukseksi kaikille maailman kansoille. Niin Abraham lähti Herran käskyn mukaan, ja Loot lähti hänen kanssaan. Tämä on Jumalan sana. Jumalalle kiitos. Voit lukea sen Uuden testamentin heti perään. Ja se on kirjoitettu roomalaiskirjeen ensimmäiseen lukuun jakeet 1-7. Paavali, Kristuksen palvelija, kutsuttu apostoliksi ja valittu julistamaan Jumalan evankeliumia, tervehtii kaikkia Roomassa olevia Jumalalle rakkaita ja hänen kutsumiaan pyhiä. Julistamani evankeliumi, jonka Jumala on profeettojensa suulla edeltäpäin luvannut pyhissä kirjoituksissa, on sanoma hänen pojastaan. Inhimillisen syntyperänsä puolesta hän oli Daavidin jälkeläinen. Pyhyyden hengen puolelta hän oli Jumalan poika, jolla valta ylösnousemuksessa tähän asemaan asetettu. Hän on Jeesus Kristus, meidän Herramme, ja häneltä minä olen saanut armon ja apostolin viran, jotta hänen nimensä kunniaksi johtaisin ihmisiä kaikista kansoista uskonkuuliaisuuteen. Näitä Jeesuksen Kristuksen kutsumia olette myös te. Jumalan, meidän Isämme ja Herran Jeesuksen Kristuksen armo ja rauha teille. Tämä on Jumalan sana. Jumalalle kiitos. Ja tämän virren myötä voivat lapset lähteä pyhäkouluun. Soitellaan. Isä me saarnasi vaan.
Tämän pyhän evankeliumi on kirjoitettu Luukkaan evankeliumin lukuun 5 ja sieltä jakee 1-11. Kun Jeesus eräänä päivänä seisoi Genesaretin järven rannalla ja väkijoukko tungeksi hänen ympärillään kuulemassa Jumalan sanaa. Hän näki rannassa 2 venettä. Kalastajat olivat nousseet niistä ja puhtoivat verkkojaan. Jeesus astui toiseen veneistä ja pyysi Simonia, jonka vene se oli, soutamaan rannasta vähän ulommaksi. Sitten hän opetti kansaa veneessä istuen. Lopetettuaan puheensa Jeesus sanoi Simonille, souda vene syvään veteen, laskekaa sinne verkkoja. Tähän Simon vastasi, opettaja, me olemme jo tehneet työtä koko yön, emmekä ole saaneet mitään. Mutta lasken vielä verkot, kun sinä niin käsket. Näin he tekivät ja saivat saaretuksi niin suuren kalaparven, että heidän verkkonsa repeilivät. He viittoivat toisessa veneessä olevia tovereitaan apuun. Nämä tulivat ja he saivat molemmat veneet niin täyteen kalaa, että ne olivat upota. Tämän nähdessään Simon Pietari lankesi Jeesuksen jalkoihin ja sanoi, mene pois minun luotani, Herra, minä olen syntinen mies. Hän ja koko hänen venekuntansa olivat pelon ja hämmennyksen vallassa. Kalansaaliin tähden, samoin Jaakob ja Johannes, Sebedeuksen pojat, jotka olivat Simonin kalastuskumppaneita. Mutta Jeesus sanoi hänelle, älä pelkää, tästä edes sinä olet ihmisten kalastaja. He vetivät veneet maihin ja jättäen kaiken lähtivät seuraamaan Jeesusta. Oletko ollut kalassa? Luulen, että aika moni on ainakin joskus ollut kalassa. Minäkin olin poikasena ja nuorenakin vielä sain kalastella tuolla Vaasan saaristossa. Isovanhemmillani oli siellä huvila ja isoisäni oli hyvin innokas kalamies. Mutta sitten joskus tulikin vettä sen verran paljon, kun oli oikein sateisia päiviä, että ei ollut mieltä lähteä silloin itseänsä kastelemaan sinne kalaan. Mutta semmoisina päivinä minusta oli mukavaa, kun sai laittaa takkaan tulen ja sitten mä luin aina semmoista avun kalavälinettä, tämmöistä mainoskirjasta, se oli siihen aika paksu mainoskirja. Mä luin sitä kuin Raamattua ja
uneksi uusista kalastusvälineistä ja sitten siellä oli monia hienoja kalastusaiheisia juttuja. Se oli minun semmoista puuhaa saada takka tuleen ja saada lukea kalakirjaa. Mutta paras kalastusaiheinen kirja on kuitenkin Raamattu, jossa meitä kutsutaan kalastamaan ihmisiä Jumalan yhteyteen. Tavalliset kalastajathan pyydystävät eläviä kaloja ne tappaakseen ja syödäkseen. Mutta ihmisten kalastuksessa autetaan synteihinsä kuolleita iankaikkiseen elämään Jumalan yhteydessä. Mutta ennen kuin puhun tästä enempää, siirrymme mielessämme hetkeksi Gennesaretin järven rannoille. Ehkä joku teistä on siellä ollutkin niin kuin minä. Luukas sanoo kuulemassamme Raamatun kohdassa Gennesaretia järveksi, mutta Raamatussa kutsutaan sitä myöskin Galilean mereksi. Järveltä se tosi meistä suomalaisistakin näyttää, jos olemme seisseet siellä Gennesaretin rannalla Israelin matkalla. Gennesaretin pituus pohjois-eteläsuunnasta on noin 21 kilometriä ja levimmässäkin kohdassa on matkaa vasta rannalle vain 12 kilometriä, minkä johdosta voi myös helposti nähdä järven toiselle puolelle. Sitä ei tule ehkä siellä ilman muuta ajatelleeksi, että Gennesaretin pinta on 212 metriä merenpinnan alapuolella. Siellä on lähes trooppinen ilmasto, siellä kasvaa palmuja, viikunapuita ja viiniköyhyksiä. Jeesus oli Gennesaretilla opettamassa kansaa. Kun rannalla alkoi olla ahdasta, hän pyysi päästä Pietarin veneeseen vähän matkan päästä rannasta, josta oli hyvä kuuluvuus rantarinteelle. Vene oli käytettävissä, kun Pietari oli jo päättänyt viimeisen kalastusrupeamansa. Hän kun oli Sebedeuksen poikien Jaakobin ja Johanneksen tavoin ammattikalastaja. Kalastusvälineenä he todennäköisesti käyttivät heittoverkkoa. Se oli sellainen usein pyöreäksi muotoutuva verkko, jonka alareunoissa oli painot. Ja kun se heitettiin sinne järveen, niin se painojen voimasta painui alas. Ja siitä tuli niin kuin alas laskettu teltta, jonka alle kalat jäivät. Ja kun verkon liepeet sitten kiristettiin, niin kalat jäivät ikään kuin sumppuun, joka vedettiin sitten ylös veneeseen. Hyväkään ammattitaito ei kuitenkaan taannut aina hyvää saamista. Niinpä oli tällä kertaa käynyt niin, että verkot olivat jääneet aivan tyhjiksi koko yön kestäneessä kalastuksessa. Yö oli parasta kalastusaikaa. Päivän kirkkaassa valossa kalat olivat sen sijaan yleensä tavoittamattomissa. Mutta nyt saivat ammattikalastajat rakentajan pojalta neuvon heittää verkot vesille vielä kerran päivässä aikaa. Tokkopa he ketä tahansa rakentajan poikaa olisivat uskoneet. Mutta nyt olikin toisenlainen rakentajan poika, joka sinne kehotti. Pietarissa oli syntynyt ainakin usko siihen, että Jeesuksessa on jotain aivan erityistä, kun hän oli parantanut vähän aikaisemmin myöskin Pietarin sairaan Anonin. Markuksen evankeliumi näyttää lisäksi kertovan tilanteesta, jossa Jeesus oli kutsunut näitä kalastajia seuraansa jo kerran aikaisemmin. Mutta nyt he olivat jälleen tuon vanhan ammattinsa parissa. Kalanhan Pietari meni myös Jeesuksen kuoleman ja ylösnousemuksen jälkeen saatiin kohdata sitten herransa vielä uudelleen siellä Gennesaretin rannalla. Siitähän meille kertoo Johanneksen evankeliumi. Se oli se tuttu työ ja puuha, mitä he sitten tekivät, jos oli aikaa ja muuta. Jeesus neuvoi Pietaria, souda vene syvään veteen, laskekaa sinne verkkoon.
Olisikohan näin tehtävä nykyisinkin sillä tavoin, että sanaa vietäisiin myös erityisesti niille, jotka ovat päätyneet sellaisiin synnin syvyyksiin, että he kärsivät jo itsekin tekojensa seurauksista. Näitä ihmisiä on. Olen tehnyt monien vuosien ajan vankilatyötä ja kyllähän siellä on kavereita, jotka ovat itsekin joutuneet monella tavalla kärsimään, eikä vain vankilassa. Kun elämä on jäänyt hedelmättömäksi ja päivät menneet hukkaan, kun on eletty ihmisen mielenmukaisella tavalla. Elämässä ei ole toteutunut Jumalan siunaus, vaan synnin kirous, jonka jäljiltä oma pissi voi olla aivan tyhjä tai rikki. Omassa varassaan ei toki siivosyntinenkään voi Jumalan edessä kestää, mutta hänen on usein vaikeampi ymmärtää tilansa, kun synnin syvyydessä kulkenee. Luin takavuosina joskus kirjoituksen tukholmalaisesta Santa Claran seurakunnasta, josta jotkut teistäkin ovat saattaneet aikanaan lukea. Siitä on jotakin aikaa, kun tuon jutun luin. Tuon seurakunnan elämä oli lähes kuollutta. Kun siellä pastori Karl Erik Salberg aloitti vuonna 1989 työnsä tuon seurakunnan kirkkoherrana, osallistui ensimmäiseen Jumalan palvelukseen vain 3 ihmistä. Ja tuota kirkkoakin oli jo suunniteltu museoksi. Mutta tapahtui kuitenkin ihme, jonka seurauksena tuo kirkko alkoi kerta toisensa jälkeen täyttyä ääriään myöten 100 ihmisistä. Salberg piti tärkeimpänä kasvun syynä rukousta. Eräs seurakunnassa vierailut eteläkorealainen evankelista oli sanonut heille, että he rukoilevat liian vähän. Ensin he tietysti vetivät vähän hernettä nenään, niin kuin helposti tehdään, kun joku meitä neuvoo. Mutta he päätyivät kuitenkin siihen, että he alkoivat käyttää enemmän aikaa rukoukseen. Seurakunnan työntekijät ja vapaaehtoiset alkoivat kokoontua joka harkiaamu ja iltapäivä tunniksi yhteisen rukoushetkeen. Ja kun väkeä ei ollut tullut kirkkoon, menivät seurakunnan työntekijät sitten keskustan kaduille prostituoitujen ja narkomaanien luo, tarjoten heille ruokaa ja huolenpitoa. Kirkon ovet avattiin puolestaan asunnottomille yöpymistä varten. Soppatykistä sai lämmintä ruokaa. Työntekijät olivat myös tavoitettavissa kirkossa ja kahviloissa. Seurakunnan työ tähtäsi kuitenkin ennen kaikkea siihen, että ihmiset löytäisivät yhteyden Jumalaan. Seurakunnan sanomaa ei haluttu ohentaa yleisen mielipiteeseen mukautuen, vaan he uskovat, että perinteinen kristillinen sanoma vetää paremmin tyhjyyttä ja tarkoituksettomuutta kokevia ihmisiä. Seurakunnan etsivä diakonia oli kuitenkin suorastaan radikaalia verrattuna siihen, mihin oli aiemmin totuttu. Tästä voisi kertoa enemmänkin, mutta ehkä tämän verran kuitenkin. He alkoivat siis rukoilla. Ja sitten he löysivät uuden tavan tehdä sitä työtä. Kun me ajattelemme vaikkapa lähetystyötä tänä päivänä, niin en tiedä, miten te ajattelette, kuinka sitä tehdään. Minä ajattelin nuorempana, että sinne mennään vaan saarnaamaan Jumalan sanaa. No ei se ihan sillä tavalla kyllä mene. Lähetystyössä on aina kulkenut myöskin diakoninen tämmöinen auttaminen sen sanan julistamisen rinnalla. Sillä on voitettu ihmisten luottamus, avattu sydämiä ja sitten kun on ollut tällainen luottamus, niin sitten Jumalan sanakin on tullut vastaanotetuksi. Eli diakonia sopii oikeinkin hyvin myös lähetystyön ja Jumalan sanan julistamiseen täällä kotimaassa. Kankaanpään seurakunnassa, jossa olin aikaisemmin työssä ennen eläkkeelle jäämistä, meillä oli semmoinen leipäkirkko-toiminta osoittautu myöskin oikein hyväksi. Saattoi olla 200 ihmistä yhdellä kertaa. Saatiin ruokakaupoista semmoista
vielä jaettavissa olevaa ruokaa, jota saatiin sitten jakaa, ja yleensä myöskin oltiin Jumalan sanan äärellä. Hukkaankin kulunut elämä voi muuttua, kun ihminen kohtaa Jumalan. Pietari sai jopa suuren kalansaaliin, kun hän teki Jeesuksen käskyn mukaan. Heitti verkot vesille syvälle. Saarnaava Nasaretin mies tiesi jotain sellaista, mitä ei ahkerankaan ammattikalastajan tieto ja kokemus ei tavoittanut. Pietari käsitti joutuneensa kosketuksiin kaikitietävän ja pyhän Jumalan kanssa. Jos Jeesus tiesi ihmissilmille näkymättömien kalaparvienkin liikkeet, hän tiesi varmaan senkin, mitä kätkeytyi Pietarin ulkopuolen alle. Pietari ymmärsi, ettei hän ollut ansainnut lahjaksi saamansa suurta saalista, joka oli veneen vuokramaksuksi aivan liian suuri. Mene pois minun luotani, Herra, minä olen syntinen mies. Jumalan pyhyyden edessä ymmärretään, miten kaukana ihminen on hänen pyhyydestään. Uskova ihminenkin, kun voi tehdä syntiä vielä parhaimmissakin teoissaan ja pyhimpien hetkiensä keskellä, saati sitten muulla. Ajatellaanpa vaikka, kun rukoilemme Isä meidän rukousta. Vaikea on pitää senkään vertaa ajatuksia kasassa ja nimenomaan Jumalan keskellä. Mieli lähtee laukalle ja suu tunnustaa sanoja rukousta, mutta emme jaksa senkään vertaa olla siinä täysillä mukaan. Tai jos ajateltaisiin, että täällä olisi semmoinen skriini, jolle heijastettaisiin meidän elämämme häpeällisimmät teot tai sanat tai ajatukset menneen aikoina, niin luulen, että aika moni meistä täällä punastuisi. Minäkin aivan varmasti. Synnin tekemisestä ei kuitenkaan seuraa ilman muuta oman syntisyyden käsittäminen, mikä on tarpeen, jotta Jumalan armo meille kelpaisi. Tuomas Vilkoksin vanhassa kirjasessa Kallis hunajan pisara sanotaan: uskomiseen tarvitaan, että on selvästi vakuuttunut synnistä ja Kristuksen veren ansiosta sekä Kristuksen halusta pelastaa ainoastaan siitä syystä, että olet syntinen. Mä luen sen vielä uudelleen. Ei mene ohi. Uskomiseen tarvitaan, että on selvästi vakuuttunut synnistä ja Kristuksen veren ansiosta sekä Kristuksen halusta pelastaa ainoastaan siitä syystä, että olet syntinen. Siinä, miten me koemme syntisyytemme, voi olla paljonkin eroa. Evankelisen liikkeen isällä Helperillä oli aikoinaan vaikeutta, kun hän ei ollut voinut kokea niin voimakasta synnintuntua kuin jotkut heränneet kertoivat. Mutta lopulta hän kuitenkin ymmärsi, ettei hänen tullut vaatia itselleen syvempää synnintuntua, mitä Jumala oli nähnyt hyväksi hänelle antaa. Hänen ruotsalainen ystävänsä Rosenius on puolestaan sanonut: katumuksen tehtävänä ei ole tehdä meille tilaa Jumalan sydämessä, vaan Jumalalle meidän sydämessä. Synnintunto on aivan riittävää, kun olemme ymmärtäneet, että me tarvitsemme Jeesusta Kristusta pelastuaksemme. Syvinkään synnintunto ei kuitenkaan sovita meitä Jumalan kanssa, vaan siihen tarvitaan Kristuksen sovitustyön ansio. Eikä Jumala armahda meitä myöskään minkään muukaan meistä itsestämme löytyvän tähden. Meillä on Jumalalle vain syntimme tuotavana, mutta Jeesus tahtoo silti ja juuri siksi pelastaa meidät armossaan. Eli Kristus tahtoo meidät pelastaa ainoastaan siitä syystä, että me olemme syntisiä, koska meitä varten on tänne tullut. Kerron vielä erään kokemukseni, jossa jouduin todenteolla kamppailemaan sen kanssa, että
voinko vielä minäkin saada synnit anteeksi. Oli 80-luvulla nuoriso-ohjaajana Kokemäen seurakunnassa ja minulla oli siihen aikaan vaihdepyörä ja pyöräilin pitkiä matkoja ja se oli yksi semmoinen kuntoiluharrastus, joka nyt on valitettavasti jäänyt. Olin sopinut lähteä erään ystäväni kanssa Ahvenanmaalle pyöräretkelle ja niinpä sitten tuli nuori ja railakas, niin korvasin yhden yön unet sillä, että pohdin unien sijasta 120 kilometriä Kokemäeltä Naantaliin, josta lähti sitten autolla. Mutta oli lähes koko matkan vastatuuli ja tuli vettä aivan kaatena. No, siitä sain sitten pikkusen vilustuikin ja sitten kun tulimme takaisin, sitten lähdin Turusta ajelemaan kohti Kokemäkeä. Tuli jälleen kerran, olin tilanteessa, taas tulee vettä ja kun vähän kurkkupikeä ja muutenkin huono olo, niin mä ajattelin, että en jaksa. Laitoin sitten jossakin Paattisten kohdalla teltan pystyyn metsään, toinen pyramidinmallinen teltta, ja tulikin todella raju ukonilma. En ollut ikinä osannut ukonilmaa erityisesti pelätä, mutta sillä kertaa pelkäsin. Se oli niin päällä, salamat leimusi. Jossakin vaiheessa näytti ihan siltä, että salama olisi iskenyt siihen pyramidimallisen teltan liepeeseen ja siitä ne välkyi joka puolella ja valtavia räjähdyksiä. Se oli todella kova ukonilma. Mutta kaikkein pahin asia oli se, että minulla oli huono omatunto. Oli asioita, joissa tiesin, että olen rikkonut pahoin Jumalan tahtoa vastaan. Ja silloin jouduin. Nuo salamat johti minut aivan kamalan kauhuun. En pelännyt vain kuolemaa, vaan pelkäsin sitä, että jos salama iskee, niin joudun siltä seisomalta suoraan helvettiin. Ja se on hirvittävää. Se on hirvittävää. En pystynyt nukkumaan. Välillä yritin mennä ulos jonkun puun suojaan, jossa tajusin kuitenkin, että mihin voi paeta elämää Jumalaa. Kyllähän näkee, ei voi mitään. Mutta lopulta tuli sitten Pyhä Henki avuksi ja hän muistutti erästä Raamatun sanasta. Ja se sana oikeastaan se oli vain pieni osa yhdestä Raamatun jakeesta ja se oli sellainen sana, että Jumala vanhurskauttaa jumalattava. Roomalaiskirjeen 4. luvusta. Jumala vanhurskauttaa jumalattava. Ja tunnustin Herralle, että minä olen itsessäni jumalaton, mutta taalan kuitenkin armosi turva. Sanasi näin sanoo. Ja nuo muutama sana, kun ne jälleen muistin ja Pyhä Henki mistä muistutti, ne riittivät siihen, että sain sittenkin unen. Enkä pelännyt enää sitä, että jos tulee kuolema. Uskon, että kaikki synnit on anteeksi. Saan olla vanhuskas Jumalan armossa. Tuo roomalaiskirjeen kohta kuuluu tällä tavalla, mä luen sen pikkusen laajemmin, se on hirveän hieno. Oikeastaan roomalaiskirjeen 4. luvun tämä kohta on kaikkein paras kirkkain opetus vanhurskauttamisesta koko Raamatussa. Roomalaiskirje 4. Jos jollakulla ei ole ansioita, mutta hän uskoo Jumalaan, joka tekee jumalattoman vanhurskauksen, Jumala lukee hänen uskonsa vanhurskaudeksi. Ylistää hän Daavidin autuaksi sellaista ihmistä, jonka Jumala katsoo vanhurskaaksi hänen teoistaan riippumatta. Autueita ne, joiden pahat teot on annettu anteeksi ja joiden synnit on pyyhitty pois. Autuas se mies, jolle Herra ei lue viaksi hänen syntiänsä. Vaikka me emme näkisi itsessämme mitään muuta kuin jumalattomuutta, niitä päiviä on monikin saanut kokea. Riisutaan kaikesta siitä niin, minkä me luulimme, että me jo omistamme. Olemme kulkeneet ehkä pitkäänkin jo taivastietä. Voimme joutua kuitenkin
hätään ja silloin kun katsomme itseämme, niin omasta puserosta ei löydykään mitään, mikä rohkaisisi. Mutta vaikka me emme näkisi itsessämme mitään muuta kuin jumalattomuutta, niin me saamme turvautua Kristuksen meille hankkimaan lahjavannuskauteen. Sekin, että uskolletaan vannuskaudeksi, perustuu vain siihen, mihin usko turvaa, eli Kristukseen. Uskokaan ei ole itsessään mitään ilman Kristusta, johon se turvaa. Vanhuskauttaminen on sana, jota ehkä on aina silloin tällöin hyvä myöskin vähän avata. Tuota sanaa käytettiin alun perin maallisessa oikeudessa. Ja siellä julistettiin syytteistä vapaaksi ihminen, joka oli todettu syyttömäksi. Se oli siis vapauttava tuomio oikeudessa, vanhuskautta. Mutta Jumalan edessä meitä ei voi vanhuskauttaa tällä tavalla, koska me emme ole syyttömiä. Meillä on syntimme ja emme voisi kestää Jumalan edessä omassa varassa. Mutta kun meidän hyväksemme luetaan Kristuksen sovitustyön ansio, se, että hän on täyttänyt Jumalan lain meidän puolestamme ja urattanut verensä syntiemme sovitukseksi, niin tämän meidän hyväksemme luetun Jeesuksen lahjavanhuskauden varassa siihen pukeutuneena me voimme olla Jumalalle otollisia. Se on vanhuskauttaminen. Meidät luetaan vanhuskaiksi, kun Jeesuksen sovitustyön ansio luetaan meidän osaksi. Vanhuskauttaminen merkitsee tuon roomalaiskirjeen kohdan perusteella, jonka äsken luin, myös sama kuin syntien anteeksiantamus. Paavali sanoo tämän asian kolminkertaisen todistuksen voimalla, kun hän toteaa, että pahat teot annetaan anteeksi, synnit pyyhitään pois ja Herra ei lue viaksi meidän syntejämme. Saatamme kuitenkin pohtia heikkoina hetkinämme, että miten minun käy, kun olen kerran toisessa jälkeen langennut aivan samoihin synteihin, vaikka olen yrittänyt seurata elämässäni ehkä jo vuosikymmenien ajan Kristusta. Vanhat kristityt voivat olla yllättävänkin tiukilla tällaisissa tunnoissa. Ja entä sitten, jos me näemme elämässämme nyt jopa enemmän syntiä kuin joskus ennen, kun usko oli meissä vahvempi? Saanko minäkin vielä uskoa synnit anteeksi? Se on se todellinen kysymys monessa uskovan ihmisen kohdalla. Saanko vieläkin uskoa synnit anteeksi? Ja vastaus siihen on, saan, koska Jumalan arvo on aivan rajaton. Siinä ei ole mitään limittiä, jota ei saisi ylittää. Jos siinä armossa olisi jokin raja, jokin limitti, niin kuinka me voisimme olla varmoja, milloinkaan varmoja siitä, että me emme ole jo ylittäneet sitä rajaa. Emme milloinkaan. Jeesuksen veressä on kuitenkin rajaton anteeksiantamus, johon me saamme tänäänkin turvata. Huomaamme olevamme huonoja kristittyjä. Anteeksiantamuksen olemassaololla on vain 2 edellytystä. Tai oikeastaan tarkemmin vain 1, mutta otetaan 2 asiaa. 2 edellytystä. Ensinnäkin, ja tämä on se tärkein asia, Jeesuksen täytetty. Jeesus on täyttänyt meidän edestämme kaiken sen, mitä meillä olisi pitänyt täyttää. Hänen täytetty sovitustyönsä on valmistanut meille tuon anteeksiantamuksen. Ei meidän uskomme saa sitä aikaiseksi, vaan Kristus on se meille ansainnut. Ja toinen tärkeä asia on sitten se, että tämä armo tarjotaan meille armon välineissä. Jumalan sanan armon lupauksissa, synninpäästössanassa, kasteessa ja ehtoollisessa. Ja usko, joka ottaa armon vastaan, ei lisää siihen mitään, vaan omistaa sen vain itsellensä sulan Jumalan lahjana. Ja se uskokin on lopulta meissä Jumalan yksinomaista työtä. Efesolaiskirjeestä vielä 2. luvusta. Monelle tutut sanat. Armosta Jumala on teidät pelastanut antamalla teille uskon.
Pelastus ei ole lähtöisin teistä, vaan se on Jumalan lahja. Se perustuu ihmisen tekoihin, jottei kukaan voisi ylpeillä. Mekin olemme Jumalan tekoa, luotuja Kristuksen Jeesuksen yhteyteen, toteuttamaan niitä hyviä tekoja, joita tekemään Jumala on meille tarkoittanut. Hyvät teot eivät siis ansaitse armoa, vaan ne ovat seurausta armon omistamisesta. Ja nyt palataan niihin Jeesuksen hyvin sanoihin Pietarille. Jeesus sanoi, älä pelkää, tästä lähtien sinä olet ihmisten kalastaja. Jeesus ei ainoastaan hyväksynyt Pietaria armossaan yhteyteensä, vaan hän tarvitsi Pietaria myös työhön ihmisten kalastamiseksi. Tuo tehtävä ei ole kuitenkaan ollut tarkoitettu vain apostoleille, vaan jokainen kristitty on kutsuttu Kristuksen todistajaksi lähimmäistensä parissa, joku ehkä sitten lähtee kauemmas, vaikkapa aivan vieraan kulttuurin keskellä. Kristuksessa todistaminen, jos sitä vaatimalla vaaditaan, niin siitä me saatamme joutua siinä aika tiukille. Mutta jos ajatellaan, että mitä se voi yksinkertaisimmillaan olla. Meillä on joku ystävä tai sukulainen, joka ei tunne vielä Jeesusta omakohtaisesti. Me voimme rukoilla. Sitten jossakin vaiheessa olisi hyvä se, että tulisi ilmi se, että me tahdomme uskoa Jeesukseen. Oikeastaan paljon muuta ei vielä siinä vaiheessa tarvitkaan sanoa. Koska sen jälkeen, kun me tunnustamme uskovamme Kristukseen, aletaan tarkata meidän elämää. Kuinka me elämää? Jos meidän elämämme on sanojen kanssa ristiriidassa, niin silloin meidän sanamme osoittautuvat köykäisiksi, mutta jos meidän elämämme todistaa siitä, että me todella haluamme uskoa Kristukseen, turvata hänen armonsa, niin silloin voi käydä niin, että kun lähimmäisen sydän avautuu sillä tavalla, että hän alkaa kiinnostua asioista. Ja jos on aika puhumaan niin kuin Mooseshan tarvitsi Aaronin puhemieheksi, niin voi pyytää sitten, että tulee minun kanssani tuonne sananpuolelle, tulee vaikka tänne aatuntielle. Ja siitä voi lähteä liikkeelle. Ei tarvitse siis oikeastaan paljon muuta kuin tunnustaa, mihin uskoo ja pyrkiä sitten elämään sillä tavalla, että elämä olisi sopusoinnussa samojen kanssa, tunnustuksen kanssa ja sitten Jumala voi avata lisää. On joskus sanottu, että me voimme puolittaa murheitamme, kun me saamme jakaa tuntejamme jonkun ihmisen kanssa, meitä kuuntelevan ihmisen kanssa. Mutta jaetun ilon kanssa ei käy tällä tavalla. Vaan jaetusta ilosta sanotaan, että se on kaksinkertainen ilo. Eikä minkään ilonaiheen jakaminen ole niin riemullista kuin se, että me saamme jakaa toisen ihmisen kanssa elämämme kaikkein kalleimman asian. Evankeliumin välittäminen eteenpäin on mitä hieno asia. Nousemme tunnustamaan kristillisen uskon. Teemme sen ikian uskon tunnustuksen sanoen. Me uskomme yhteen Jumalaan, kaikki valtiaseen Isään, taivaan ja maan, kaiken näkyvän ja näkymättömän luojaan. Me uskomme yhteen Herraan, Jeesuksen Kristukseen, Jumalan ainoaan poikaan, joka on syntynyt Isästä ennen aikojen alkua, Jumala Jumalasta, valo valosta, tosi Jumala tosi Jumalasta, syntynyt ei luotu, joka on samalla olemusta kuin Isä, ja jonka kautta kaikki on saanut syntynsä, joka meidän ihmisten ja meidän pelastuksemme tähden astui ylhäästä taivasta, tuli lihaksi pyhästä hengestä ja neitsyt Mariasta, ja syntyi ihmiseksi, ristiinnaulittiin meidän puolestamme Pontius Pilatuksen aikana.
kärsi kuoleman ja hautattiin. Nousi kuolleista kolmantena päivänä, niin kuin kirjoitettu. Astui ylös taivaisiin, istui Isän oikealla puolella, ja on kirkkaudessa tuleva takaisin tuomitsemaan eläviä ja kuolleita, ja johon valtakunnalla ei ole loppua. Me uskomme pyhään henkeen, Herran ja eläväksi tekijään, joka lähtee Isästä ja Pojasta, jota yhdessä Isän ja Pojan kanssa kumarretaan ja kunnioitetaan, ja joka on puhunut profeettojen kautta. Uskomme yhden pyhän yhteisen apostolisen kirkon, tunnustamme yhden asteen syntien anteeksi annamiseksi, odotamme kuolleiden ylösnousemusta ja tulevan maailman elämää. Onkohan meillä esirukous-aiheita tullut? Ei ollut siellä. No sitten käymme kuitenkin pienen yhteisen rukouksen. Jeesus Kristus, vapahtajamme, kiitos, että rakensit seurakuntasi kalliolle, jota eivät Tuonelan portikkaan voita. Kiitos, että kutsut mukaasi aivan tavallisia ihmisiä, kasvatit ja opetit heitä kärsivällisesti ja lähetit heidät työhösi. Kiitos jokaisesta heistä ja kiitos siitä, että jatkat yhäkin työtäsi. Kiitos yhdestä pyhästä, yhteisestä ja apostolisesta kirkosta, jonka jäseniksi olet meidät ottanut. Anna armolahjojasi niille, jotka olet kutsunut paimen kirkkoasi alle. Anna heidän ja meidän kaikkien tuntea sinun, Jeesus Kristus, ristiinnaalittuna. Anna armon vaikuttaa uskoa ja rakkautta. Avaa niiden silmät, jotka eivät vielä sinua tunne. Auta monta saatanan vallasta Jumalan tykö. Siunaa kaikkia valtakuntasi työtä. Kiitos tästä maasta, jota saamme asua ja jota saamme työllämme rakentaa. Auta niitä, joiden on tehtävä työtä yöllä. Varjele heitä onnettomuuksilta. Muista vuorotyöläisten perheitä. Anna kalastajille riittävä saalis. Varjele heitä ja heidän välineitään. Siunaa esivaltaisen toimiessa kaikkien parhaaksi. Anna voimaa uupuville, laupeutesi niille, joita on lyöty. Armosi niille, jotka patuvat vääriä ratkaisuja. Auta meitä näkemään lähimmäisellämme sinun kasvosi. Anna meille sellainen mieli, joka sinulla oli ja on. Sinä, Kristus, elämän Jumalan poika, sinun luonasi olemme kallioilla. Sinussa kaikki on sinua. Amen. Seuraavan virren aikana me kannamme Hovedin Suomen teologisen instituutin työtä. He siis auttavat teologian opiskelijoita, koittavat tukea sitä opiskelua. Ja nyt on käsittääkseni siellä alkamassa myöskin sellainen vaihtoehtoinen opetus, joka ainakin osittain tuottaa teologisen tiedekunnan opetuksen, mutta en tunne sitä tarkemmin. Mutta kannamme Suomen teologisen instituutin työtä. Huolehdin teologisen instituutin taustajärjestöihin kuuluu myöskin SLEU, ja nämä taustajärjestöt muodostavat keskenänsä kirkkokansa verkosta. Voit antaa tämän lahjan myöskin MobilePayn kautta, ja sillä on sellainen numero kuin 46131. Sanon sen vielä uudelleen. MobilePay 46131. Sitten me saamme käydä virren veistossa.
Herra, me kiitämme tästä uhrilahjasta, joka on kannettu sinun valtakuntasi työn hyväksi. Anna sen kantaa hedelmää iankaikkiseen elämään. Amen. Herra olkoon teidän kanssanne. Niinä sinun hetkesi kanssa. Ylentäkää sydämenne. Ylennämme sen Herran puoleen. Kiittäkäämme Herraa Jumalaamme. Kukin on oikein ja armollista. Totisesti on oikein ja arvollista, että me kiitämme sinua aina ja kaikkialla. Pyhä Herra, kaikkivaltias Isä, iankaikkinen Jumala, Jeesuksen Kristuksen meidän Herramme kautta. Hän on kärsinyt kuoleman meidän puolestamme ja ylösnousemisellaan avannut meille tien ikuiseen elämään. Me kiitämme sinua tästä taivaan lahjasta ja laulamme sinulle ylistystä enkelien ja kaikkien pyhien kanssa. Pyhä Isä, koko luomakunta ylistää sinua, kaiken elämän antaja. Sinä et hylännyt luotujasi synnin ja kuoleman valtaan, vaan lähetit ainoan poikasi ihmiseksi pelastamaan meidät. Me kiitämme sinua lunastuksesta, jonka olet valmistanut meille hänen täydellisellään uhrillaan ristin puussa. Hän maksoi velkamme ja teki rauhan sinun ja meidän välille. Herramme Jeesus Kristus, sinä yönä, jona hänet kavallettiin, otti leivän, siunasi, mursi ja antoi sen opetuslapsilleen, sanoen, ottakaa ja syökää, tästä te kaikki. Tämä on minun ruumiini, joka annetaan teidän puolestanne. Tehkää se minun muistokseni. Samoin hän otti maljan ja sanoi, ottakaa ja juokaa tästä te kaikki. Tämä malja on uusi liitto minun veressäni, joka vuodatetaan teidän puolestanne syntien anteeksi antamiseksi. Niin usein kuin te siitä juotte, tehkää se minun muistokseni. Me riemuitsemme kaikesta siitä, mitä poikasi on puolestamme tehnyt, ja vietämme tätä pyhää ateriaa, jossa tulemme osalliseksi lunastuksen salaisuudesta. Me muistamme hänen kuolemaansa, ylösnousemustaan ja taivaaseen astumistaan. Me odotamme hänen paluutaan kirkkaudessa. Lähetä Pyhä Henkesi siunaamaan meitä, että ottaisimme uskossa vastaan poikasi ruumiin ja veren. Yhdistä meidät häneen ja toisiimme. Auta meitä antamaan itsemme eläväksi uhriksi Kristuksessa. Sinulle kiitokseksi ja kunniaksi. Hänen kauttaan, hänen kanssaan ja hänessä kuuluu sinulle kaikkivaltias Isä, Pyhän Hengen yhteydessä, kunnia ja kirkkaus, aina ja ikuisesti. Amen, amen, amen. Isä meidän, joka olet taivaissa,
Pyhitetty olkoon sinun nimesi. Tulkoon sinun valtakuntasi. Tapahtukoon sinun tahtosi, myös maan päällä, niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme. Ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta. Sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Amen. Herran rauha olkoon teidän kanssanne. Myös sinun henkeesi kanssa. Jumalan kaunissa, joka kannattaa ilman syliin. Varoja meitä, Jumalan kaunissa, joka kannattaa ilman syliin. Varoja meitä, Jumalan kaunissa, joka kannattaa ilman syliin. Anna meille rauhaa. Ehtoollisella noudatamme samantapaista järjestystä kuin on ollut aikaisemminkin, eli tuota käytävää voi tulla ja ottaa siitä pikarin ja sitten ehtoollisen saatuaan jättää pikarin tuohon toiselle tarjottimelle ja palata sitten tuota käytävää takaisin paikalle. Täällä on myöskin saatavilla gluteenitonta leipää ja alkoholitonta viiniä. Jos pyynnöstä voimme sen myöskin antaa. Jeesus sanoo, tulkaa minun luokseni, kaikki te työn ja kuormien uuvuttamat. Minä annan teille lepoa. Siirrytään standaan. Sitten se voi nostaa tänne. Tosi jammattu tulee siinä. On ne vaan ihmiset. Joo, katsoo sillä lailla jossain. Joo, on pakko tänne. Yes.
kuulisin Herran sanat, löydät armon turvaksi. Kuolemansa tähden antaa Jeesus synnit anteeksi. Kaikki nälkäiset ja köyhät Herran pöytään astukaa. Hänen uhri kuolemansa kiittäen nyt muistakaa. Isän armo luottaa saatte, taivaan leipää nauttikaa. Kristus ehtollisessasi itse meidät pyhität. Armon sanallasi meidät uuteen toivon herätät. Virvoittaen, uudistaen, itsesi näin yhdistää. Jeesukselle, Kristukselle, kiitos iätin, kun hän taivaan leipää antoi synnit anteeksi. Saimme ilon matkallemme voimaksi. Sinun puolestasi antaa. Jeesuksen Kristuksen pyhä ruumi sinun puolestasi Jeesus Kristus elämämme, lunastaja synneistämme. Kristin kuoleman voitti kuollessaan. Ahtaa ja muistaksemme, saamme jälleen ruoaksemme. Herran ruumiin leivässä, verensä kalliin viinissä. Lahduttaen pyydässänsä, vakuuttaen hengellänsä. Syntien täysi sovitus, niin tänne käydessänsä koetelkoon itseänsä. Itse varmaan mahdoton turvata Herran armon on. Hankensa apu syntisenä, nääntyvänä nälkäisenä. Herran luokse tullassaan, heikkoa Kristus armahtaa. Sille lupauksen, armahduksen vakuutuksen, joka nöyty turvaamaan. Jeesuksen ristin kuolemaan. Synnit kaikki Kristus kantoi, lupauksen meille antoi. Syntinen käy luokseni, anteeksi saat sä
sun ääreen armopöydän. Tässä kiitän arvon löydän. Herra, anna kiemulla lahjasi suurta nauttia. Herra, joka itselläsi tuomit tässä ystäväsi. Sinulle nyt kunniaa kaikilta sukupolvilta. Jeesus, sinua siunatkoon pyhän kasteesi arvossa. Jeesus, sinua siunatkoon pyhän kasteesi arvossa. Virsi 207. Jeesuksen Kristus, pyhä ruumi sinun puolestasi arvossa. Herramme Jeesuksen Kristuksen, pyhä ruumi sinun puolestasi arvossa. Pääsen asukkaaksi kultakaupunkiin, viedään vierahaksi häihin iäisiin. Viedään vierahaksi häihin iäisiin. Herramme Jeesuksen Kristuksen, pyhä ruumi sinun puolestasi annettu. Herramme Jeesuksen Kristuksen, pyhä ruumi sinun puolestasi annettu. Jeesus otti maljan, kiitti ja sanoi, ottakaa ja juopaa tästä kaikki. Malja on uusi liittouttu veressä, joka vuodatetaan teidän puolestanne syntien anteeksi antamiseksi. Minun se, te siitä juotte, tehkää sitä minun muistukseen. Otamme Jeesuksen Kristuksen pyhä ruumi sinun puolestasi annettu. Jeesuksen Kristuksen pyhä ruumi sinun puolestasi.
Meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen pyhä ruumis ja veri, meidän edestämme annettu ja vuodatettu kaikkien syntiemme anteeksi antamiseksi. Kätkeköön meidän ruumiimme, sielumme ja henkemme, koko olemuksemme, iankaikkiseen elämään. Me saamme jäädä Jumalan rauhaan. Jeesus sanoo omillensa, rauhan minä jätän teille. Sen minä annan teille, minun rauhani. En minä anna teille niin kuin maailma antaa. Älköön teidän sydämenne olko murheellinen, älkääkä peljätkö. Amen. Kiitämme ja rukoilemme. Taivaallinen Isämme, kiitämme sinua ehtoollisen lahjasta, jolla vahvistat uskoamme sinuun. Liitä meidät rakkaudessa toinen toiseemme ja säilytä meissä ikuisen elämän toivon. Kuule rukouksemme poikasi Jeesuksen Kristuksen tähden. Nousemme laulamaan sitten ylistysvirttä. Herra, siunatkoon teitä ja varjelkoon teitä. Herra, kirkastakoon kasvonsa teille ja olkoon teille armollinen. Herra, kääntäköön kasvonsa teidän puoleenne ja antakoon teille rauhan. Isän, Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Amen, amen, amen.
Kirkollisia ilmoituksia vielä. Raamattukieli tiistaina kello 18 Varrinkatu 3. Sitten keskiviikkona on pihaseurat kello 18 Toikan pihassa Iivolan tie 183 Kokemäki. Siellä on musiikissa seukkurit ja puhujina tehtiin Laine Tuomo Lindgren ja Johan Heukka. Kahvia saa jo kello 17.30 alkaen. Ja ensi pyhänä täällä Sanan Jumalan palvelus kello 11. Severi Sutinen palvelee täällä siinä. Lähtekää rauhassa ja palvelkaa Herraa iloiten, mutta käykää kuitenkin ottamassa kuppi kuumaa. Mitä sitä voisi enempää tämmöisellä helteellä toimia? Ruokalaulu. Ja noista laulemaan silmänä Jeesus. Nyt silmäin alla Jeesuksen, olemme tulleet yhteen. Sä Herra kaikki ravitset, siis siunaa pöydän antimet. Aamen. Hyvä.